Meillä hallituksessa oli pitkään keskustelua siitä, että lähdetäänkö digitaaliseen ratkaisuun. Meillä on kuitenkin aika pieni se taloyhtiö, siinä joku 3 rappukäytävää. Ja alkuinvestointi, me mietittiin sitä pitkään, että se tuntui aika isolta. Mutta sitten me ruvettiin miettimään sitä, että mitä hyötyjä siitä kaiken kaikkiaan on. Ja loppujen lopuksi me päädyttiin ihan selkeästi siihen, että kannattaa lähteä One for All-taulut hankkimaan ja koko järjestelmä. Me saadaan sillä jaeltua tietoa, me saadaan sillä tiettyä tämmöistä yhteisöllisyyttä. Me pystytään käyttämään One for Allin kirpputoria, tiedotteita, dokumenttiarkistoja. Me saadaan sinne erilaisia käyttöohjeita ja muuta, mitä on todella hankala muuten jaella. Aina kun asukkaat vaihtuu, niin miten sä jakelet tällaiset tiedot? Ne on siellä One for Allissa ja ne pysyy siellä. Ei ole mitään huonemappia, jonka joku heittää roskikseen tai kadottaa. Tiedot pystytään päivittämään kerralla kaikille. Siitä on todella paljon hyötyä. Ja se digitaalisuus lyö sitä nopeutta. Ja sitten se pystytään integroimaan myös muihin järjestelmiin. Esimerkiksi meillä kun paraa saunan, niin sauna lähtee lämpeämään sen perusteella. Ohjataan lukkoja, ovia. Eli siinä on todella paljon hyötyä. Eli kyllä mä lämpimästi suosittelen.